huomenta ja tervetuloa taas seuraamaan uutta vlogia täältä Texasista. Me ollaan aamulenkillä ja mä lupasin yhdelle teistä Instagramissa, että mä näytän näitä tällaisia kukkia, mitä täällä on joka puolella, niin myös vlogilla, kun mä postasin näistä IG-stuuriin. Mut siis tosiaan tällaisia täällä vaan kasvaa. Ja näitä on aina niin ihana ihastella näillä meidän lenkeillä. Paitsi noissa on kyllä paljon ampiaisia kanssa. Siis täällä on niin paljon kaikkia erilaisia kukkasia ympäri tätä naapurustoa, mutta tässä kohdassa on ehkä eniten ja tiheiten näitä kukkia. Ja sit myöskin tällaisia karvaa toukkia menee täällä oikeasti niin paljon. Yhdellä lenkillä näkee ihan sairaan monta tällaista. Täällä on pilvinen päivä ja tuulee, mutta on kyllä tosi lämmin. Tai oikein semmonen superhiostava ilma. Oi, täällä on tämmönen pupu. Mä puhuinkin noista pupuista joskus vlogilla. Mut se on nyt järkyttynyt meistä. Niin se on ihan paikoillaan. Näitä vaaleanpunaisia kukkia on kans kaikkialla tosi paljon. Meidän aamulinjan jälkeen me hypättiin autoon koko krunkka ja ajettiin Katyyn. Me tultiin tänne käymään Trader Joe'sissa hakemassa muun muassa kukkia, koska mun mielestä siellä on parhaat kukat. Ja siellä on myöskin paras niinku se leipomo-osasto, tai ne kaikki leipomo-herkut mun mielestä. Niin niitä nyt lähinnä tultiin tänne hakemaan. Ja tietysti jotain muutakin snackia sellaista, jos löytyy. Mä ehdottomasti Katyystä ikävöin kaikista eniten kaikki näitä kauppoja, mitä täällä on. Koska mun kaikki lempparikaupat on Katyyssä, niin kuin esim. Trader Joe's, World Market, Whole Foods. Ja se koiratarvikekauppa, missä me tykätään käydä. Et niinku muuten mä hirveästi ikävöin sitä, että me asuttiin täällä. Mutta noi kaikki kaupat, niin niitä mä ikävöin. Mutta onneksi meillä ei kestä kauaa ajaa Katyyn. Ehkä joku semmonen 10 minuuttia, joten ei se nyt ole niin silleen iso juttu. Mutta mä huomaan, että me käydään täällä aika usein just näissä kaupoissa. Ja näin. Sitten me käytiin myöskin tuossa matkalla katsoa meidän vanhaa kotia. Se kyllä aina hämmästyttää, miten paljon sille alueelle, missä me asuttiin, niin tungetaan kaikkia rakennuksia niin kuin semmoisinkin kohtiin, mihin sä ajattelisit, ettei yksinkertaisesti mahdu yhtään mitään rakentaa, niin siihen rakennetaan jotain. Niin se on ihan hullua. Mutta kiva myöskin muistella kaikkia vanhoja aikoja. Tosiaan, nytten mennään tuonne noin. Näyttää siltä, että siellä on taas aivan sairaasti porukkaa. Tuolla yleensä aina on. Oh, look at these. These are kinda pretty. Also I love these. Mä oon miettinyt, että tällainen olisi ihana laittaa tyyliin vessaan. Mä muistan, että kun mä olin pieni ja mä halusin tosi kovasti lemmikin, siis koiran, en mitä tahansa lemmikkiä, mut sit mä olin jossain vaiheessa niin epätoivonen, että mä otin tällaisen sen lemmikin sijaan. Eli tää on niinku tämmönen kasvi, joka syö jotain kärpäsiä tai ynnä muita ötököitä. Niin se niinku liikkuu. Niin tää oli sit mun lemmikki jonkin aikaa. Me ollaan tultu kotiin ja on aika esitellä teille meidän pikkuruiset ostokset.
Eli mä ostin tämmösen smoothien. Mä oon muistaakseni joskus ennenkin maininnut näistä smoothieista täällä vlogeilla. Tosin siitä on jo aikaa. Eli musta tää on ihan sairaan hyvä smoothie Trader Joe'sista. Sitten mä ostin pari proteiinipatukkaa. Nää on mun lemppareita. Mä jo soin niistä äsken yhden välipalaksi. Ja sitten, siis siellä myydään tällaisia sairaan hyviä niinku kanelikierteitä. Mä ostin näitä jokin aika sitten, ja siis oikeasti nää oli niin mehukkaita. Ja sellaisia, niin kuin, mitä nyt saa vaikka tyyliin Suomesta ja näin. Joten suosittelen, jos asutte Amerikassa ja haluatte tyyliin jotain korvapuustin tyylistä, mehukasta sellaista, niin nää on todella, todella hyviä. Sitten tietenkin kukkasia. Nää mä laitan ihan justiinsa maljakkoon. Viimeksi mä vähän silleen sekoittelin näitä, kun mä ostin yli 3 erilaista ja laitoin niitä yhteen maljakkoon sekaisin, mutta tällä kertaa mä varmaan pidän nää erikseen, eli laitan nää kylppäriin ja nää sitten tulee tähän pöydälle. Ai niin, mä melkein unohdin näyttää, eli ostin myöskin tällaisen pizzan. Mä tulin nytten tänne meidän makuuhuoneeseen. Mä oon viettänyt tän viimeisimmän tunnin tässä näin siivoilleen meidän kämppää ja nyt on taas kivan puhdasta. Asten kanssa siivos ton meidän mikron päällisen, koska tän vuoden aikana kun me ollaan asuttu tässä asunnossa, niin se on ollut meillä semmonen paikka, mihin vaan aina tietysti laitetaan kaikki sellaiset tavallaan niinku tärkeät paperit tai semmoset, mitä ehkä saattaa joskus tarvita. Niin ne on kerääntynyt siihen. Ja tänä aamuna me oltiin silleen, että okei, tälle asialle pitää tehdä jotain. Joten hän siivosi sen ja siitä tuli niin paljon kivemman näköinen. Siis mulla oli tarkoitus mennä salille, mutta mulla on semmoinen olo, että mä oon ehkä tulossa kipeäksi. Tai siis mä toivon, että mä en oo tulossa, mutta mulla on tosi outo olo. Mulla on vähän niinku lihassärkyä ja päässä just todella semmonen hämmentävä olo. Mä en oikein osaa edes selittää sitä, mut ei missään nimessä normaali olo. Ja yleensä mulla on just tosi paljon energiaa ja mä oon silleen, että et niinku haluan mennä salille ja näin. Ja mä olinkin vielä silloin, kun mä otin siellä Trader Joe's silleen, että mä menen salille, mut sit siinä automatkalla mä aloin vähän tunteen, että okei, et voi olla, että sali ei välttämättä ole se fiksuin idea tänään. Mutta mä toivon, että tää ei ole sitä, että mä olisin tulossa kipeäksi. Mutta joka tapauksessa mä ajattelin hiukan rupatella jotain pikkusia kuulumisia tässä näin. Ensinnäkin voisin kertoa, että mulla on tullut siis viimeisen ehkä parin kuukauden aikana poskiin niin kuin tosi paljon epäpuhtauksia. Ja se on tosi outoa, koska posket ei ole oikein koskaan ollut mulle semmoinen alue, mihin olisi hirveästi kerääntynyt mitään epäpuhtauksia. Et joo, niitä on niin mun kasvoissa siellä täällä ollut välillä, mutta niin kuin nyt huomaa ihan selkeästi, että ne on kerääntynyt tänne poskien alueelle. Toi on ehkä ollut mulla viime aikoina vähän semmoinen epävarmuus. Ja mä oon miettinyt, että pitäisikö mun mennä näyttää sitä jollekin ammattilaiselle, niin ehkä sitten hän voisi osata kertoa mulle, että mitä ihonhoitotuotteita esimerkiksi juuri mun pitäisi käyttää. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt mun ihonkaan nyt sen virheen, että mä oon niinku kokeillut erilaisia tuotteita, mistä muut on tykännyt ja mitä on esim. Suomessa just nähnyt. Ja sit ne ei olekaan ehkä sit sopinut mulle. Ja täytyy sanoa, että mä en jossain kohtaa tajunnut, kun mä kokeilin niitä tuotteita, että ne vois tehdä esimerkiksi sellaista mun iholle, jos ne ei sovi mulle. Mä vaan jotenkin ajattelin, että joko ne tavallaan parantaa mun ihoa, tai sitten ne ei paranna sitä, mutta mä en ajatellut sitä vaihtoehtoa, että ne vois oikeasti viedä mun ihoa niin kuin huonompaan suuntaan.
joten mä vähän kaduttaa se, että mä oon kokeillut niin paljon kaikkia eri tuotteita, mutta you live and you learn. Ja nyt mä oon oppinut tästä virheestäni. Ainakin toivottavasti oon oppinut. Mut joo, katsotaan, että jos mä jossain vaiheessa käyn jossain ammattilaisella näyttää tota, koska mä en oikein tiedä, että miten mä pääsin tästä tilanteesta nyt sitten takaisinpäin. Ainakin mä oon vähentänyt ihan super paljon niin kuin kaikkia tuotteita, mitä mä käytän. Et mä nyt käytän tyyliin pelkkää kasvorasvaa ja tyyliin yhtä jotain muuta tuotetta. Toinen semmoinen kulminen, mitä mä oon halunnut kertoa teille, on se, että mä oon vihdoin aloittanut terapian. Sehän on ollut semmoinen juttu, mistä mä oon puhunut täällä YouTube-kanavallakin jo useampaan otteeseen, tai oon sille ainakin maininnut, en mä nyt siitä ole mitenkään erityisen paljon silleen höpöttänyt. Mutta joo. Eli muutama viikko sitten mulla oli mun eka terapiakäynti. Tai mä en tiedä, voiko sitä sanoa käynniksi, kun se on niinku etänä, koska se mun terapeutti on suomalainen. Ja täällä Houstonin seudulla ei ainakaan mun tietääkseni ja mun selvittämisen perusteella ole suomalaista terapeuttia, joten siitä piti ottaa etänä. Mutta mä tulin kuitenkin siihen tulokseen, että mä haluan suomalaisen terapeutin, koska yhdessä vaiheessa mä olin niin silleen, että mä en tiedä yhtään, että haluaisiks mä amerikkalaisen, koska olisi toisaalta kiva ihan mennä sinne vastaanotolle, mutta sitten taas toisaalta niinku suomalainen on siinä mielessä hyvä, että kun mä haluan kuitenkin puhua jonkin verran kaikista niin kuin, jotenkin niin kuin mun elämästä yleisesti, niin kuin terapiassa nytten puhutaan, niin sit se on mun mielestä tosi olennaista ja ainakin tosi paljon auttaa siinä, että se terapeutti on suomalainen, koska sit mun ei tarvitse selittää kaikkia niin kuin tämmösiä Suomen kulttuurista ja näin, koska sit se amerikkalainen terapeutti ei välttämättä ymmärtäisi, minkälainen esim. Suomen kulttuuri on ja mikä siinä on esimerkiksi normaalia ja tälleen. Plus sitten kun puhuu muutenkin semmoisista asioista, mitä saattaa olla vaikeaa vaikka sanoa ja näin, niin sit mä voisin kuvitella, että jossain vaiheessa saattaisi tulla semmoinen turhautuminen siihen, että vaikka ei nyt löydä siinä hetkessä jotain oikeaa englanninkielistä sanaa tai niin kuin jotain tällaista, niin päädyin sitten tosiaan suomalaisen terapeuttiin. Se oli tavallaan semmoinen semi-spontaani juttu siinä mielessä, että mä vaan törmäsin tämän terapeutin semmoiseen ilmoitukseen netissä. Ja sit mulle tuli siitä sellainen olo, että tää voisi nyt olla ehkä se mun terapeutti. Ja sit mä vaan tyli seuraavana päivänä laitoin sille viestiä. Et mä en varsinaisesti etsinyt terapeuttia itselleni, mutta se tuntui, tai mulle tuli semmonen intuitio siinä hetkessä, kun mä näin sen ilmoituksen, että nyt mun pitää oikeasti tehdä tää. Ja sit mä tein sen. Täytyy sanoa, että tässä terapiassa on tähän mennessä yllättänyt aika paljon se, että miten raskasta se oikeasti on. Että vaikka mä olin kuullut sitä aikaisemmin, että se voi olla raskasta, mutta mä en ihan tajunnut, että kuinka raskasta se sitten voikaan olla. Ja varmasti jollekin toiselle se voi olla niinku vieläkin raskaampaa. Mutta siis mä tarkoitan, että siinä mielessä se on ollut mulle raskasta, että mä oon tyyliin nämä kaksi kertaa, mitä me ollaan nyt tähän mennessä ollut, niin molemmat mä oon itkenyt ja sit sen itkun seasta sopertanut jotain niitä juttuja, mitä mä haluan sanoa ja vastauksia niihin kysymyksiin, mitä se terapeutti multa kysyy ja näin. Ja sitä mä en ihan odottanut. Kyllä mä ajattelin, että joo, jossain vaiheessa mä saatan niin kuin vähän itkeä tai muuta, mutta mä en niin kuin osannut kuvitella, että se voisi olla noin tollaista kokonaisvaltaista ja vaan sellaista, että mä vaan niin kuin en saa sanotuksi jotain juttuja tyyli sen mun itkun seasta. Mut mä toivon, että tää nyt on tätä alkuu lähinnä ja että mä en ihan joka kerta itkis niin paljon, koska joo, on se ollut kyllä aikamoista. Mut samaan aikaan mä tiedän, että se tekee mulle hyvää. Tai niinku, että mä tiedän, että vaikka se on raskasta välillä, niin silti se on ehdottomasti super hyvä juttu, että mä käyn siellä. Ja alun perin mä olin ajatellut, että mä ottaisin niinku psykoterapeutin ja että käytäis vaan kaikki niinku juurta jaksaen läpi. Ja voi olla, että mä joskus tulevaisuudessa ehkä senkin teen vielä, mutta tää mun terapeutti ei oo psykoterapeutti, vaan se on niinku enemmänkin tällaista lyhyt
terapiaa. Mutta ainakin tähän hetkeen mä luulen, että toi on mulle justiinsa sopiva. Ja katsotaan, että mitä tää pieni terapiamatka nytten sitten tuo tullessaan. Että tuntuuko musta siltä sen jälkeen, että se tavallaan riittää ainakin tähän hetkeen. Vai mitä? Mä en oikein osaa sanoa, mutta tällä hetkellä tuntuu hyvältä ja tuntuu siltä, että toi terapeutti on mulle sopiva. Ai niin, ja sit mun piti sanoa vielä tohon terapiassa käymisen raskauteen. Toi kuulostaa tosi oudolta, mutta siis siihen liittyen, että terapiassa käyminen on ollut niin kuin raskaampaa, mitä mä luulin, että se olisi, tai osasin alun perin odottaa, niin musta tuntuu, että kun mulla on yleensä ne terapiaa käynnit ollut niin kuin aamupäivällä, niin sen jälkeen se koko loppupäivä menee ihan sumussa. Siis silleen, että mä vaan niin kuin kelaan päässäni niitä kaikkia juttuja, mitä me käytiin läpi. Ja musta tuntuu, että mä en niin kuin pysty melkein keskittyä mihinkään muuhun. Esimerkiksi sen ekan kerran jälkeen mä menin salille ja mä laitoin podcastin korviin. Niin musta tuntuu, että mä en edes tiedä yhtään, mitä siinä podcast-jaksossa oikein puhuttiin tai muuta, koska mulla ei niin vahvasti ne terapiakelat päässä. Sitten välillä tuntuu, että kun jos Austinkin on niin kuin puhunut mulle jotain tai muuta, niin mä en tyyli edes kuule, mitä se sanoo. Tai silleen, että se on siis mulle muutenkin tosi normaalia, että mä yliajattelen esim. Tosi paljon asioita, niin mulla saattaa joku kela jäädä silleen pyörii päähän, ja musta tuntuu, että mä en saa sitä mun mielestäni pois. Mut toi jää jotenkin tosi ekstra vahvasti mieleen pyörimään. Kyllä se yleensä sitten seuraavana päivänä on jo paljon parempi, että pystyy elämään ihan normaalisti ja näin, mutta ainakin tää alku on nyt ollut sellaista, että sit se loppupäiväkin sen terapian jälkeen menee aika sellaisissa terapiameiningeissä. Mut joo, mä uskon, että toi ihan kuuluu siihen asiaan ja mulla on vaan hyvä fiilis siitä, että mä oon nyt vihdoin saanut aloitettua ton terapian, koska mä oon sitä niin kauan miettinyt. Ja mä oikeasti uskon siihen, että ton terapian jälkeen mun elämänlaatu voi olla parempaa. En tiedä, että kuinka paljon parempaa tai muuta, mutta kyllä mä uskon oikeasti, että se tulee olemaan parempaa. Musta on pitkään jo tuntunut siltä, että mä oon tosi tyytyväinen mun elämään. Mä oon periaatteessa tosi onnellinen, mutta sit samaan aikaan musta tuntuu, että mun pitäisi saada mun päässä. Tai mä en oikein tiedä, miten mä sanoisin tän. Mutta musta tuntuu, että tietyt asiat mun pään sisällä estää mua olemasta niin onnellinen, mitä mä ehkä voisin olla. Ja että mun omat ajatukset monesti saattaa olla mun oman onnellisuuden ja sellaisen vapauden tunteen tiellä. Mä en tiedä, että miten muuten sitä ehkä sanois, mutta ehkä toi nyt kertoo jotain. Ja muutenkin mä haluan oppii itsestäni enemmän ja muutenkin oppii ymmärtämään, että miksi mä vaikka ajattelen tai toimin tietyissä tilanteissa tietyllä tavalla. Siis musta tuntuu siltä, että mä voisin sanoa tästä aiheesta ihan sikana, mutta sit taas samaan aikaan mä ihan varmasti unohdan nytten sanoa jotain, mutta kyllä mä uskon, että mä tuun varmasti jossain kohtaa tästä myöhemminkin puhumaan jotain, joten eikä nytten tarvii välttämättä sanoa ihan kaikkea tähän liittyen. Eiköhän tässä tullut jo ihan tarpeeksi, mutta mä haluaisin kuitenkin kertoa teille. Mä teen nyt itselleni tämän pizzan, minkä mä ostin. Mä oon niin innoissani, että mä pääsen syömään tätä. Mutta siis tiettäks te, mulla on koko ajan vaan kipeämpi ja kipeämpi olo, joten kyllä se nyt vähän siltä näyttää, että meitsi on jostain syystä tullut kipeäksi, mutta niin kuin mä oon teille aikaisemminkin sanonut, niin Austin on meistä aina ensimmäisenä kipeänä. Joten mä en tiedä, että mistä mä oon nyt tän taudin oikein saanut. Tällaista meininkiä. Ainakin mulla on hyvät eväät, koska me just käytiin tänään siellä kaupassa, niin mulla on pizzaa ja kanelikierteitä. Joten asiat vois olla aika paljon huonomminkin. Mä söin nytten puolet tästä pizzasta illalliseksi,
laitan tän lopun varmaan hetkessä jääkaappiin, koska en mä tiedä johtuuko siitä, että kun tuntuu, että on tullut kipeäksi, niin ei ole ehkä niin kova ruokahalu. Mä otan täältä jälkkäriä. Tätä hetkeä mä olen odottanut. Me ollaan katsottu täällä telkkaria. Alettiin katsoa tosiaan sen Love Island All Starsin jälkeen Love Island Games, koska me ei oltu valmiita tulemaan tästä Love Island kuplasta pois. Mutta toi kans vaikuttaa ihan hyvältä. Nyt viimeistään on täysin selvillä se, että mä oon todellakin tullut kipeäksi. Ja se kyllä vähän turhauttaa, mutta toisaalta ei sille mitään voi. Pitää nyt vaan levätä ja toivoa, että sen menee nopeasti ohi. Toivottavasti te olette tykänneet tästä blogista ja kivaa, kun olette ollut mukana tässä meidän päivässä. Me nähdään siis seuraavan vlogin parissa. Kiitos kun olette katsonut tämän vlogin. Moi moi!